5, 4, 3, 2, 1 ja menee. 2, nyppy täys, jatkuu vasen täys. 5. Vasen nopee, aukee kirraa, pirun pitkä. 3. Hyppy täys, 2. Nyppy oikein nopee, alas, pitkä. Jatkuu vasen eri, pitkä. Jatkuu. Oikein nopee, plus 8, ylös. Nyppy täys, jatkuu oikein nopea, yli 3, vasen eri, 2. Nyppy vasen eri, 3. Lyhyt oikein täys, jatkuu, nyppy täys. Jarru 3, alas, oikein hidas. Älä, siis jarru. 2. Nyppy täys, 3. Vasen laita täys, 5. Lyhyt vasen eri, jatkuu. Oikee eri, aukee, 7. Vasen nopee, pitkä, kirraa. Jatkuu. Lyhyt oikee eri, 5. Oikee hidas, älä. Siis oikee hidas, älä. Pitkä. 5. Alas. Vasen hidas, älä. 100. Oikee nopee, 8. Paalilta oikein nopee. Vasen hidas, älä. 3. Oikein nopee, yli. 3. Oikein hidas risteys asfaltille. 4. Vasen nopee, plus 170. Oikein hidas risteys, aukee. 5. Oikein täys, 3. Vasen nopee, plus pitkä, 200. Oikein täys, yli, maali. 3, nyppy oikein täys. Jep.